Et ehkäpä tämmöisen systeemin tarkoituksena on se, että jos ei niinku halua painaa tosta koko ajan päälle, näin. No se käy ihan hyvin. Tosta pistää näin, niin tästä saa sen päälle ja pois. Mut jos tää on täällä pois päältä, pistää sen täältä käyntiin, sit saa myös sen täältä päälle ja pois. Mutta ehkä idea se, että se on tossa, on se käynnistettä, että tämä olisi jossakin niinku sisällä ja tämä olisi se moottori jossakin siinä lähellä, jollakin tavalla siinä. Sitten tästä saa jonkun pumpun päälle tai kuljettimen tai ihan mikä ikinä onkaan, niin saa sitä päälle ja pois. Tää on tämmönen homma. Moro. No moro. Tää olisi tämmönen moottoriasennusvideo. Ja mulla on tässä tämä pohja-asennus tässä. Ja tämähän toimi näin, että tässä oli keskus. Tästä lähtee L1, 2 ja 3 tuolla. Ja sitten niin tossa menee kaapeli pitkin moottorisuojakytkimelle. Tossa. Ja sitten siitä menee kumikaapelilla tossa moottorille. Mikä on tossa. No, noita moottoreita pystyy käynnistelemään sitten aika monellakin tavalla. Ja yksi oli sitten se, että se yksi toinen video, mikä oli se ensimmäinen. Että nämä on tässä suorassa sähkössä ja painamalla sitten tosta. Sitten siinä moottori käynnistyi. Sitten oli semmonenkin video, että on tässä joku painonappi siinä, joka jäi pohjaan. Että painapa siitä, klik, relé veti ja sitten siinä toi moottori sitten lähti käyntiin. Mutta toinen vaihtoehto on se, että tehdään se painonapeilla, jossa on pitopiiri. Eli pitopiiri on yksi semmoinen sähkö- ja automaatioalan tämmönen perusvirtapiiri siellä, kun tehdään relekytkentöjä. Ja sehän toimi näin, että siinä tarvii olla 2 kappaletta tämmöisiä painonappeja, jotka palautuu. Ei jää pohja palautuu. Noin, tosta on näin. Elikkä vähän niin kuin että päälle ja pois olisi näin. Kyllähän sen saman asian pystyy ajamaan sillä painikkeella, mikä jää pohjaan, mutta se on kuitenkin näin. Sitten tässä on vielä mulla merkkivalo, näin. Että sit kun siellä joku moottori sitten siellä pyörii, sitten tää palaa tuolla näin. Ja totta kai tarvitsee olla sitten kolivaihekontaktori on näin. Ja tässä on toi yksi apukosketin. Tossa toi 13-14 normaali open. Eli se on silloin auki, kun tämä ei ole vetäneenä. On se sanonta, että relé vetää. Eli silloin kun tuohon A1, A2 tulee sähkö, niin silloin pääsee läpi tässä 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja sitten tuosta 13, 14. Ja tämän tarkoitus on se, laittaa päälle joku merkkivalo tai joku muu. Että sen liittimen kautta ei voi laittaa virtaa mitään. Tyyliin 10 ampere tai 16. No pitopiirin kytkemisestä oli monta videoa siellä olemassa jo. Siis yksi asennusvideo ainakin oli siellä, plus sitten piirikaaviovideo. Mutta tehdään tässä nyt sitten näin vähän niin kuin lonkalta. Pistämme ton tohon, merkkivalo tohon viereen. Sitten tässä off ja on painikkeet. Olisi näin. Sitten tossa on ne liitin numerot. Eli jos tämä painike tässä on ylhäällä, silloin 1 ja 2 ei päästä läpi, mutta 3 ja 4 päästää. Jos se painaa pohjaan näin, silloin 1 ja 2 päästää ja 3 ja 4 sitten tossa aukeaa, niin ei päästä. Okei. Ja tästä tarvitsee vähän niin kuin molempia. No niin, sitten taas lähdetään tuossa tekemään. Ja se homman nimi oli se, että tässä on mulla ohjaussulake, se ei ole vikavirrattu. Ja siitä lähdetään tekemään semmonen homma, että otan tosta semmosen pikkupätkän johtoa. Mä pistän sen nyt sitten tosta tänne. Ja se idea oli se, että jos joku muu laite joskus tarvitsee sitä ohjaussähköä, sitten tästä pikkuvakoliittimestä tossa, niin siitä saa sitten sähköä. Nimittäin niissä joissakin realeasennusvideoissa oli semmonen, että tarvittiin useampaan paikkaan. Sitten tosta saa 4 eri paikkaa sitä ohjaussähköä. Okei. Noin. Sitten tosta lähdetään tekemään näin, että jos tämä oli se mun off-painike, offil, näin, niin mä lähden sitten näin, että mä pistän siitä sitten sen avautuvan kärjen
avautuva kärki tarkoittaa sitä, että 3 ja 4, ne on nyt kiinni ja nyt aukeaa. Ja sen nimi on avautuva kärki. Asennustekniikka ja sähköala on täynnä kaikkia tyhmiä sanontoja. Ja se on niistä ehkä yksi. No joo, okei, tossa liitin 3, pitää katsoa tuolta. Näin, pistän tonne liittymään 3. Otani tämän johdon noin. Okei. Eli se päästää läpi koko ajan sitä sähköä, kun tää on nyt näin. Eli jos joku painaa näin, niin sitten tämä kontaktoriste enää ei vedä. Okei. Sitten siitä liittimestä 4. Mikä on täällä alhaalla. Siitä lähtee 2 paikkaan. Totta kai. Ja se on näin, että liitin 4, mikä on tuolla. Otan näin sen tosta. Ja siitä lähtee nyt sitten 2 paikkaan. Toinen on se, että se on tämän kontaktorin toi apukärki, mikä täällä on. Siis toi sulkeutuva kärki. Toi ja toi. Niin sinne liittymään 13 tuolta. Otan sen täältä alta näin. Ja käännän sen tuolta. Noin. Et ehkäpä niitä pitopiirihommia ei välttämättä ihan joka päivä tuu sitten tehtyä sitten siellä, mutta kannattaa laittaa semmoiseen niin muistiin, että se menee sitten vähän niin kuin vettä vaan. Noin. Ja se toinen paikka oli sitten se, että se menee tämän niin kuin käynnistysnappulan liittimen 1 on näin. Jotenka tarvitsee ottaa sitten tämä auki uudelleen tämä liitin 4 täältä. Noin. Ja nyt se menee sitten täältä. Taas täältä alta pitää ottaa se johto. Noin. Täältä ja nyt se menee sitten täältä tuohon liittimeen 1. Joka on se, että sit kun siitä päästään läpi liittimeen 2, niin se menee sitten sinne kontaktorille, joka sitten käynnistää sen. Joku voi ajatella, että tässä on tosi niin kuin paljon ja monimutkaista hommaa, mutta se vaan nyt tehdään joskus näin. Pitopiirillä. Noin. Noniin. Sitten liittimestä 2, joka oli se tämän starttipainikkeen jälkimmäinen liitin. Noin. Niin se menee sitten täältä K1, mikä on toi. Tämä näin. Sen liittimen A1 ja otan sen täältä. Noin. Käännän sen tosta. Ja tosta poikki. Tosta kuoritaan. Ja sieltä sitten liittimeen A1, mikä oli toi. Näin. Ja vielä toi vaatii 0. Ja sehän on näin, että jos tämä systeemi tässä saa sähkönsä tämän kautta, niin nyt toi tosta pitää laittaa 0 tänne, ei vikavirrattuun 0 kiskoon. Noniin, tosta 0 johto tonne ei vikavirrattuun 0 kiskoon. Kai. Noin, se olisi tossa. Sitten ohjausvirtapiiri tässä olisi valmis. Noin. Tästä muuten vielä puuttuu yksi johto, joka on näin. Liittimestä 14, mikä oli sitten se itse vähän niin kuin se pitopiiri. Niin siitä menee totta kai myös sinne starttipainikkeelle. Niin tosta toi ja noin. Ja sitten se menee ton
käynnistyspainikkeen liittimeen 2 myöskin, totta kai. Ja sieltä kautta sitten se pääsee menemään sinne kontaktorille. Ja pistäpä sen tonne ja sit se on kiinni näin. Näin. Elikkä tosta menee ohjaussähkö, menee johtoa pitkin tänne, sen stoppipainikkeen läpi tuolta. Ja sieltä se menee tonne käynnistyspainikkeelle. Ja sit kun sitä painaa näin, tossa kontaktori vetää. Sekä sitten myös tämä apukosketin, mikä tässä on, niin sen kautta se sähkö menee myös näin ja se jättää sen päälle. Kunnes sitten tosta painetaan näin ja koko homma sitten menee pois päältä. Näin. Sitten se itse päävirtapiiri. Okei. L1, 2, 3. Näistä pikkujohdon pätkät tosta tonne, tästä tänne, tosta tonne. Sekä sitten moottorille lähtevät on tosta tulla tänne alas. Ja tehdäänpä taas tästä näin. Ja tossa tämä malli on tämmönen, että tosta tonne, tästä tänne olisi noin. Ja tuolta sitten tonne liittimeen 1 olisi tässä, käsi pahasti edessä, noin. Sitten tosta musta L2, noin. Ja tää malli on tämmönen, että pitää kuoria aika paljon, jotta se kontakti on täällä sulakkeen päässä kunnollinen. Sitten tosta. Ja noin. Noniin. Kauhea vauhti painahti käsistä. Noin. Ja sit vielä tosta. Valkoinen. Näin. Tuolta. Ja sitten tästä näin. Ehkä jostakin tosta poikki. Ja tosta kuoritaan. Ja sitten tänne. Noin. Näin. Sitten lopuksi tässä nämä 3 johtoa, 1, 2, 3, mitkä lähtevät sinne moottorille. Tuolta kuoritaan nämä tässä kaikki nyt kerralla sitten. Ja sitten tosta. Ja tosta tänne. Ja tämä idea oli se, että pitää olla totta kai samat värit tossa. Ruskea, musta, valkoinen, 1, 2, 3. Kyllähän ne vois olla siinä jossakin toisessakin järjestyksessä, mutta ei semmoisessa ole mitään järkeä, koska se idea on niin käyttää sitä vaihejärjestystä niin kuin se kuuluu olla. Sitten tosta 3. Näin. Noin. Sitten vielä on merkkivalon kytkentä, eli tämä. Ja se idea oli se, että silloin kun moottori jo saa sähköä, sitten tämä syttyy. Ja otanpa sen vaikka tuosta liittimestä L1. Tai siis liittimestä 2, mikä on L1. Niin siitä sitten tempastaan siihen. Tänne pitää laittaa sitten toinen johdin saman liittimen alle. Tulee. Ja tuolta näin. Ja sitten sekin pitää sitten sieltä onkia täältä alta. Pistän sen tuolta liittimeen täällä X1.
joka on tuolla, tosta. Ja se on noin. Ja sitten, mihin tulee nolla? Ja sehän on näin, että nyt kun tämä saa sähkönsä tästä, joka on vikarin läpitte, niin tämän nolla pitää pistää myöskin sit vikarin läpitte olevaan nollakiskoon, mikä on toi. Näin, ja sitten laitan tuolta sen. Täältä ja sitten tosta. Noin. Sitten tässä kohtaa käyttöönottomittaukset. Nooni. Nyt tilanne olisi tämä. Että tosta laitutkin päälle. Sitten ohjaussulake päälle. Tosta on, off. Relä vetää, kyllä. Ja sitten mulla kuitenkin vielä tässä kohtaa tämä on pois päältä. Eteenpä näin. Että tosta vikari ylös, sulakkeet tosta ylös. Niin nyt tässä pitäisi sitten tämäkin syttyä. Kyllä, päälle pois. Olisi näin. No, sit tosta toi päälle. Sitten mä tossa pistän tonne ja lähtee käyntiin. Kyllä. Ja pois. Toimi niin kuin näin tämä homma. Ja se idea oli näin, että tulee sitten tässä 2 painiketta tähän vierekkäin. Toinen on päälle, toinen on pois. Eli päälle, pois. Ja sitten toi tossa syttyy silloin, kun sähkö menee tonne itse koneeseen. Se on näin. Ja mitään ei tapaa, jos painaa niin kuin uudestaan ja tossa on niin kuin näin. Jos painaa molempia samaan aikaan, niin ei tapana myöskään mitään. Pitää olla tossa päältä. Elikkäs tämä oli tämmönen pitopiirihomma.